oot on lapsen isä. Tai siis anteeksi, et mahutele, mitä se mulle kuuluu. No vaan, et sitä, et onks sun poikakaveri tai... On mulla poikakaveria, me asutaan yhdessä ja lapsilla tulee olemaan miehen mallia kaikki. Onks se onnellinen? Kai mä oon. Eiku oon mä. Oon mä onnellinen. Kaikki on vaan käynyt niin hirveä äkkiä. Hassu, et musta tulee äiti. Tai siis, et mä kuvittelin, et mä oon semmonen ikuinen 17-vuotias. Tosi hyvä, että kaikki on kunnossa. Siitä mä saan kiittää sua. Miten niin? No, mähän aikuistun vasta, kun mä tapasin sut. Siellä on lätäköi. Toivottavasti kuivuu, kun tuo ratakadun dynamo pitäisi päästä kenkin kuulaisiin. Ei saa vaihtaa puheenaihetta. Mä oikein keksin, mitä mä sanoisin tuohon. No älä sano mitään. Tee mulle yksi palvelus. Tai oikeastaan se tulisi lapselle. No? Rupee sen kummiksi. En mä vain. No, en mä nyt täällä muitakaan näe. Totta kai mä rupeen. Miksi sä just mut haluat? No kun mä tarvin jonkun, joka huolehtii sen musiikillisesta kasvatuksesta. Musta sun enkelibiisi oli tosi ihana. Mä oon niin onnellinen ja liikuttunut siitä, että joku, jonka mä oon tuntenut, niin on voinut tehdä sellaisen biisin. Se kertoo susta. No, jos se sit kertoo musta, niin... Miksi sä laitat, että se enkeli lähti, vaikka sähän jätit mut? No kun... Semmoinen siitä sit tuli. Tuntee, kokeile. Ai! Ihme fiilis. Niin on. Hei! Terve! Moi! Käänny vähän niinku hymyile pikkasen enemmän. Opeta! Laita käsi enemmän sinne vyötäis, vaimos vyötäisille. Hei, nyt loppu se kuvaaminen, tai mä lataan se sun taulu. Hei, nyt tässä on varmaan joku väärinkäsitys. No niin todellakin on. Mehän sovittiin puhelimessa, että mä tehdään tää juttu ja kuvat myös. Joo, mutta me sovittiin, että se juttu koskee mun levyä. Niin, mut come on, täytyyhän sinut olla jotain susta ihmisenä. Siis hei, nyt kuuntele Irmeli. Jos sä haluat yhtään minkäänlaista juttua, niin sä et käytä mitään noista kuvista. Ja ensinnäkin toi ei oo mun vaimo, vaan se on mun ystävä ja sillä ei oo mitään tekemistä jutun kanssa. Ai jaa. Okei. Okay. Kunniasanalla. Ja sä kans. Joo, selvä. No hyvä. Anteeksi, että mä kiihdyin, mutta musta näin on parempi. Voitais mennä tuonne huoltohallin puolelle ja ottaa siellä ne kuvat. Okei. Okay. Hei, Liisa, mun tarttis käydä tuolla, et venakset täs. Mun pitää käydä neuvola. Sopiks sen jälkeen? Okei. Okay. Mä tuun hakee sut. Arttu, tästä sun musiikista. Joo, mä oon musiikista täysin itse oppinut, tai siis itse oppimaton. Oon tähän talon tavallinen jätkä, joka ruvennus kulas kebaa ja marisee murheesta. No, tää sun enkelilaulu, mistä se kertoo? Enkelistä. Joo, mut sit, että onks jotain yhtymäkohtia sun elämään, niin kun, onko se sun tyttöystävä tai joku? No, en kerro. Tai siis sanotaan näin, että ei se kerro mistään todellisesta tapahtumasta, joka olisi mulle sattunut, koska kaikkia tietää, että enkeleet on olemassa, mutta se on vaan tämmösiä fiiliksi. Terve. Ois vähän asiaa, onko teillä juttu kesken? Joo, mut se kysy vaan. Ei kun tehkää juttu loppuun, mä mieluummin venään tossa. En mä tiedä. No hyvä. Mulla on sulle hyviä uutisia ja huonoja uutisia. Kummat ensin? Hyvät ensin. No, tästä sun biisissäsi tulee hitti. Tai itse asiassa se on jo hitti. Se on sinkulistan neljäntenä. Sitten se on heti toisena Kari Tapion jälkeen kotimaisista. Ja sitten se on radiolistan ykkönen. Eli että mä en voi nykyään pitää enää puhelinta päällä, koska se soi koko aika ja ne kyselee sua keikoille. Mutta eihän sulla ole edes tarpeeksi biisejä. Eikä sulla ole bändiäkään. No, biisejä pitää tehdä lisää.
Ja huono uutinen on se, että mä en oikein voi enää jatkaa tätä hommaa sun kanssa. Mitä? No, tää homma paisuu liian suureksi. Ei mulla ole henkilökuntaa hoitaa mitään markkinointeja eikä tota noin niin isoja sopimuksia. En mä sellaista osaa. Mun firman profiili on ollut se, että mä teen pientä harvoille ja siinä mä oon hyvä. No, eikö sä sit halua enää jatkaa? No totta kai mä haluun jatkaa, mutta mun on rehellisyyden nimissä pakko sanoa se, mitä mä nyt sanon. Eli että jossain isommassa firmassa saat niin kuin kaikki videot ja markkinoinnit ja kaikki systeemit samassa paketissa ja sä pystyt keskittyä olennaiseen, eli musaa. En mä pysty sulle semmoista tarjoamaan. Ja Lotta Selin pystyy. No ei ikinä. No se soitti mulle ja teki tarjouksen. Ja mä lupasin kysyä sulta, koska mä tiedän, että sä oot sen kanssa aikaisemminkin neuvotellut. Silloinhan sulle ei vaan käynyt sen ehdot. Tässä on sen kortti. Se odottaa sua niiden firmalla illalla. Sun on katu pakko takoa silloin, kun rauta on kuuma. Elikkä kun toi enkelihomma toimii ja ennen kuin sut unohdetaan kokonaan. Tän hahkan kelkkaan mä lähen. No hei, joko mun kanssa pienimuotoisesti ja sympaattisesti tai Lotta Selinin kanssa tähtiin. Onko koskaan sellainen olo, että kaikki asiat tapahtuu yhtä aikaa liian nopeasti? Aika harvoin. Niin mullakin. Mut nyt on sellainen. Liisa pyysi mua lapsensa kummiksi. Ai, onks lasta? Oh. No tosta voi päätellä kyllä sen verran, että sua ei voi onnitella isyydestä. No ei. Mut kummisetyydestä kuitenkin. No toi levyhomma vähän vaan mättää. Eikö se mene putkeen? No menee vähän liiankin putkeen. Yks levyfirma yrittää ostaa mua, isompi levyfirma, mutta en mä tietenkään itse nyt. No mut hei, sähän teet oikein, kun sä pidät tulla oman harrastuksena. Kato, sille isolle firmalle se duunin tekeminen, se on koko päivästä. Se on koko päivästä duuni. Meinaat se? Kyllä, ne maksaa kuukausi palkkat ja kaikkea. Musta sä oot kutsumusmekaanikko. Niin kai sit joo tavallaan. Oh yeah. Taas on valoa. Kansalle, joka polttoainetta ostaa. Joo, mun tarvitsee nyt tänne duunia. Suomalaisen miespopin radiokomeetta varmaan tullaan ulkomailla tuntemaan. Hollywood, Tokio ja Reykjavik odottavat, sanokaa mun sanoneen. Arttu Laakso puolustaa laulutaidottomien oikeutta lauluun ja on peruskoulupohjaisen lyriikan kävelevä manifestaatio. Kiva humppaa silti, jos sellaisesta tykkää. Ja minähän en tykkää. Totta kai te häiritsette, mutta ei se mitään. Jota kun toi Sanna haluaisi sun nimmarin. Mun nimmari? Ai jaa, joo. Voin mä antaa. Teillä on varmaan sellainen paperi, jonka toisen puolella on joku vekseli. Mitä? No, sellainen tyhmä sopimus. Ei kun mä haluaisin sen sun valokuvan päällä. Valokuvan päällä? Kun mulla ei oo mitään valokuvaa. Tai siis on mun ajokortin valokuva, mutta en mä sitä oikein voi antaa, koska mä joutuisin työntää nämä autot tänne sisältää tulossa. Jää. Katso taas. Joo. Joo. Saatte nimikirjoitukset aidoille Ratakadun huoltamon käsipapereille. Näin. Lisäksi näissä on aidot rasvaset sormien. Näissä on ainutkertaisuustakuu. Tällaisia nimikirjoituksia ei kukaan tule ikinä saamaan Arttu Laaksolta. Silti. Nähän sanoi, että se suostui. Kiitti Arttu. Sä oot tosi kiva. Sen tukka oli silloin vielä ihan kamala. Minun oli pakko sanoa sille, että sen täytyy mennä parturiin tai se ei saa ikinä naista. Onko sillä joku tyttöystävä? Oli sillä yksi Liisa.
Tai siis oli, mutta en mä tiedä, onks ne enää yhdessä. Vaikka kyllä se Liisa tuli sinne levyjuhliin. Niin. Et säkään tykkäisi, jos sun asioita kerrottais kaikille toisille. En mä kertonutkaan. En mä sanonut edes, että se Liisa odottaa vauvaa. Pitti, pitti, pitti. Kevät on. Vallat on. Pitti, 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 pitti. Miksi mulla on ollut kaikkia ruosteisimman? Kevät on. Vallat on. Liisa, terve! Pitkästä aikaa mitä kuuluu? Moi. Arttu, mennäks? Joo, mennään mä suljen vaan tää jubat suikkeli. No, mitä sulla kuuluu? Ihan hyvä, kiitos. Arttu, mä otan ulkopuolella. No. Olisiko Liisa jotenkin vähän outo? Kuin niin? No, kun tuntuu, että se jotenkin ei halunnut kertoa, että mitä siellä kuuluu. Hyvin se menee. Siellä on kunnifrendi ja kaikki. Mä menen. No, miksi te sitten haluaa vaihtaa siihen toiseen levyfirmaan? No, mä tiedän. Ai, että sä et pidä musiikin tekemisestä niin paljon, että sä olis valmis uhrautumaan sen eteen. Tee ja kahvia, pari pullaa, taiteilija Arttu Laakson loputtoman pitkä pitki. Hei. Hei. Tässä on kahvi. Mä tuon sitten ne pullat pöytään. Okei. Okay. Hyvä, kiitti. Itse asiassa kun olin tää levyjulkkarin keikka, niin mä huomasin, että mä diggaan esiintymisestä. Se on aika hyvä fiilis. Sitten musta on ihan nasta tää biisiä. Mut joku mutta siinä on. Mä oikein halusin heittäytyä noin isoja juttuun messiin. Sitten musta tuntuu ihan järjettömältä, että se olisi niinku duuni, että siitä saisi palkkaa tuosta leikistä. Se mutta siinä on. Saanko mä sanoa tähän nyt jotain? Musta tässä on nyt kysymys siitä, että olet sä mies vai hiiri. Jos sä olet mies, sä kastat korttis loppuun. Jos sä oot hiiri, niin sä kadut koko loppuelämässä. Tarkoittaako tämä nyt sitä, että me tehdään sopimus? Joo, mä haluaisin jutella niistä ehdoista. Niin, että hinta on noussut, mutta sano vaan kuinka paljon. Rahat voi pysyä ihan niin kuin ne on, mutta mä haluaisin itse päättää. Mistä? Kaikesta. Siitä, mitä mä näytän ja siitä, miltä mun biisit tulee kuulostaa. Kuule, toi on aika kova ehto. Ja sitten tämä irtisanomissa aika. Paljon se oli? 3 kuukautta. Se on 3 minuuttia, puoli ja toisin. Aina hyvä, että se ei ole 3 sekuntia. 3 minuutissa pystyy vähän puhua järkeä. Niin, pystyy. Niin. Joo, jos tälleen lähettäisiin, niin sit se olisi ihan ok. Tai muuta. Joo. Yksi erittäin tärkeä ehto. Pojat on potkii yli. Mitä me katsotaan? No toi Hannes meni haastaa noin matsiin. Oho. Mm-hmm. Ei, ja onko sun minuutti? No. Älitsä siellä Selinin luona. Mä sit myin itteni. No, ei se mitään, se on ihan orai. Mut mä myin sut siin samalla. Täh? Mä sanoin sille muijalle, että mä lähen, jos Jammu Nieminen on mun manageri. Se on ehto. Ja se suostui? No, sen oli vähän pakko suostua. Nyt on tietenkin kysymys siitä, että suostuiko sinä? Tarkoitatko sitä, että mun pitäisi luopua siitä kaikesta kauniista ja pienimuotoisesta ja sympaattisesta käsityöläisyydestä. Totta kai mä lähden. Se nyt on ihan selvä. No niin. Sehän on hieno homma. Kato Arttu Laakso, etäisten Laaksojen mies. Jos vähän asiaa. Ton näköisenä tullaan kertoa yleensä suuria asioita. Olet sä Arttu raskaana? Mä oon täytynyt sopimuksen
MBD Recordsin kanssa albumin tekemisestä ja keikkarundista ja me ruvettais Jamun kanssa hommiin heti kesäkuun alusta. Onneksi olkoon. Lokki tää. Siinä olisi yksi pikku juttu. No. Se on koko päivän toimista hommaa. Aha. Ajattelit sä, että sä lähet kiittää ja jätät mut tänne pulaan. Teemu, hei. Tää on Artun suuri tilaisuus, sen pitää tarttua siihen. Ai jaha. Ja mä jää yksin tänne korjaa autoja, tai Aarnio. Sori. Älä Saarttu pyydä anteeksi, sä teet Tismalle oikein. Jokaisella ihmisellä on oikeus tehdä niin kuin haluaa. Ja tarttuu tilaisuuteen silloin, kun pitää. Mä tarttuin kirkkonummiin, mutta se meni pieleen. Mä aion tarttua seuraavaan heti, kun semmonen tulee. Mitä se sitten onkaan? No kun tää on kumma homma, että voi tehdä kaverille tuollaisen tiki. Teemu, hei, nyt sä ajattelet vaan ittees. Sun unelmas tätä huoltsikkaa. Ajattele Artun unelmaa. Sori. Mä se mitään. Hei, kyllä mä tiedän, että mä jätän sut aika ikävää saumaa tässä, mutta mä lupaan tehdä niin paljon hommia, kun mä kerkeen, kun mä lähden vetää. Sitten mä lupaan hankkia tänne jonkun sijaisen. No niin, mä suutuin vaan siksi, kun mulla tulee ikävä totta.